Siinä suoritamme prosessiteollisuuden perustutkintoa ja miestyneet prosessin hoitajia. No, työpaikkoja täällä pääsee monelle tehtaalle. Esim. Outokummulle tai Ensolle. Ja suuntautua voi paperiteollisuuteen, kemian teollisuuteen tai sitten tuonne biotekniikkaan. Kiinnostuin alasta, koska mulle oli tärkeää, että en lähde naisvaltaiselle alalle. Ja sitten tuo kolmivuorotyökin kiinnosti ja tietenkin tämä hyvä palkka, mikä tulee olemaan hyvää sitten. Ja sitten sukulaisia työskentelee alalla ja heiltä on saanut positiivisia kokemuksia kuulla. No, minä kuulin tästä alasta tutulta, niin sanoin, että täällä on hyvä palkka ja hyvät työpaikat. Niin sen takia taisin lähteä tällä alalla. Tästä koulusta ja opiskelusta ei oikeastaan ollut, mutta sitten kun tänne tuli, niin vaan positiivisesti on yllättynyt, että kuinka laajasti täällä käydään asiat läpi ja rauhalliseen tahtiin ja uutta oppii joka päivä. Opiskelu painottuu pääasiassa kemiaan, matematiikkaan ja fysiikkaan. Ja sitten tämmöisiä niin kuin perushuolto juttuja ja tämmöisiä käy aika laajasti läpi. Myös kunnossapitoa. Ja prosessin ohjaus ja kaikki. Valvominen. Asiat, joita tulee ottaa huomioon tälle alalle hakijassa, on, että tämä on kolmivuorotyötä ja tässä on iso vastuu. Ja sitten töitähän tällä alalla riittää kyllä, että kouluun kun tultiin, niin ensin jännitti ja sitten äkkiä pääsi kuitenkin tähän mukaan. Ja tosi rauhallisesti alkoi tämä ja joka päivä oppii uutta, se on niin kuin mukava ja hyvä luokkahenki, meillä on hyvä luokka ja mukavat opettajat täällä on. Ymmärtää, että ihmiset on eri lähtökohdista, että kaikki ei tiedä asioita valmiiksi. Vaikka osa meistä onkin niin kuin työelämässäkin ollut jo tällä